ja niin, ja postilakko, että minulla on lainkaan, miksi lakkoa pitää yleensä, jos haluaa cashia, niin edelleen mukaan, pitää olla lakkoja, niin edelleen, ja mukaan. En tykkää lainkaan lakoista, koska ei ollut minun juttuni. Minä otan monta pakettia ulkomailta ja niin edelleen. Kun tuli tää lakko, joutui ottamaan joulua ja syyslomaa ja niin edelleen. Enkä tykkää yhtään lainkaan lakosta. Se ärsyttävää lakko. Niin edelleen. En tykkää yhtään lakoista ja niin edelleen. Miten se vaikuttaa postiin, junaan, lippuja tai lentokoneisiin.